Minä en tiedä, mitä tässä Energonissa oli, koska minä kävin yli kierroksilla. Okei, minä sitten en juo sitä. Mitä tässä toisessa on? Mobiililla on edelleen tuo ongelma. Aika ikävä. No mitä? No kaapelit on ihan huonosti. Nää kaapelit tässä, no joo. Minä laitan ne nyt tonne. Screenshotsia. Siis miten minä oriutin tätä? Screenshotsia. Näet, että minä kyllä vähän liikaa oriutin screenshotsia. Hei on nyt täällä. Enough. Niin no. Ei tässä muuta ole. Screen. Mega chance, one your stand, one your four. Moikka Ralla, minä taas sinne, minne lienee. Minä taas suutuin, kun toi tyhmä desertti kanssa tuli. No niin, heipä Ralla, Prime-kierto tulee.